Voitettako myö vai hävittäkö? No me tai jo voittaa tämä, mutta me tai että hävitä se. Kuitenkin kun tullaan ja naulaa tuo äijän tosta. No niin, nyt lähtee avikka, avikka baby. I got the lungs. Lung cancer. Well, that was a nice shot. Yes, ansiosa mukka. Okay, pois tieltä, pois. No. Mä arvasin jotenkin, että mä sain jonkun tapettu. Ei. Tää heitti ruusu. Kato, kuka on vihane. Joku on vihane oikeesti.